ehkä aloitetaan noista laukauksista, niin 2+:lla laukaus kokematon. Et sitä nyt ei tiedä, että oliko se menossa sitten, oliko se sun isäntä siinä, mikä oli, niin häntä katsomaan vai mikä, mutta sillä oli sellainen pieni pyrkimys tässä sitten sen laukauksen jälkeen tuonne päin, että oliko sitten siitä vai mistä, mutta kuitenkin ei tullut mitään sen kummempaa pelkoa. Ja toinen laukaus meni sitten ihan liput liehuen, niin ei mitään ongelmaa sen suhteen. Luoksepäästävyys +3, luoksepäästävä avoin. Sitä se on joka tilanteessa ensitapaamisella ja hyökkäysten jälkeen, vaikka on yritetty sitä ihmistä tehdä epämiellyttäväksi häntä kohtaan. Kovuus +1, hieman pehmeä, eli terve itsesuojeluvaisto löytyy kaverilta kuitenkin. Temperamentti, huomiokyky, tarkkaavaisuus, sopeutuminen muuttuviin tilanteisiin. Kyllä se kaiken huomaa. Se huomaa ihan kaiken. Että se on hyvin sellainen, että ei sillä mikään häiritse. Että ei sillä ole mitään vikaa siinä temperamentissa ole, mutta kaiken se huomaa, että ne pimeeseen huoneeseen kun laitettiin, niin se katsoi tuolla haukku koiri ja täällä oli joku ihminen liikkuu, niin se oli kauhean niin kuin skarppina siinä. Että silloin sinne hyvä huomiokyky, arvosana siitä on +1 erittäin vilkas. Eli se ei vielä häiritse sitä, kun jotain tulee, niin se kyllä niihin keskittyy. Ja väistö tuossa itse asiassa tynnyrillä oli ihan mainio väistö siinä, että sinne ei ammuttu ylitte. Hermot, eli miten kuormittuu ja palautuu. Pikkasen on saatu kuormaa, ei täällä ihan näin lämmin ole, että noin kovasti läähätyttäisi. Arvosana on +1, hieman rauhaton. Eli ne on tällaiset ihan normaalit nykypäivä hermot. Taisteluhalu, eli leukojen, lihasten käyttö, kuinka haluaa mennä vaikka läpi harmaasta kivestä. Arvosana on +2, kohtuullinen. Että kyllä siellä sitä taisteluhalua on ihan kivasti, että jotta se olisi saanut suuremman arvosanan, niin vielä olisi pieni rutistus lisää määrätietoisuutta ollut paikallaan sitten. Puolustushalu, katsotaan halua, ei niitä opetettuja taitoja tai näin, niin arvosana siitä on +3, kohtuullinen hillitty. Että kyllä sillä halua on, mutta ei se nyt oikein, kun se on kilttikoira, niin ei se nyt niin sellainen ole, että siinä niin kuin hyökkäille vetelät housuun tulisi, että ei sellaisia tokikaan. Toi oli enemmän, mitä mä osasin odottaa. Okei, kyllä. Joo. Niin ja kun ajatellaan, että on leikkitilanne, että sä et itse pelästy. Et sitten jos sä tuolla kävelet niin jossain pimeässä ja joku puskasta tulee, niin siinä adrenaliini itselle tulee ja koira ajattelee, että hitto, että tässä on tosi kyseessä, niin silloinhan se on vielä potenssii jotain mahdollisesti. Terävyys, no siinä ei, kun ei kukaan kertonut, että kellään ei tullut mitään tunnetta, hän oli vaan yksinään siellä, ajatteli, että voi hittoa, että kai tässä pitää olla vaan ihan nätisti näin, että se katteli silmät suurina, että mitä hän toi huitoo tuossa. Arvosana on +1, koira, joka ei osata lainkaan terävyyttä, että ei sillä ollut siellä mitään tarvetta tosiaan arvata kommentoimaan. Toimintakyky sitten, eli miten tarkoituksenmukaisesti on koirapäivän tempuista onnistunut, arvosana siitä +2, hyvä. Ei siinä mitään, no kelkka oli tosi mainio, pimeässä huoneessa se teki töitä hyvin ja suoriutui, puolusti sua tuossa vähäsen ja sitten katsottiin, että jos ei se seinällä kommentoi, niin se on vaan niin ystävällinen koira, että ei se osaa ajatella, että hampaita voisi käyttää ihmistä vastaan. Pluspisteitä tuli 157, mitään ei viedä pois, niin kaikki saatte kotiin viedä ja teillähän tämä tarkoittaa, että on hyväksytty luonnetesti. Hienoa.